Lähtö numerolla 114 on vuorossa Cinderella Friend. Tamma, jonka isä on Clintissimo. Emä Corina. Emän isä on Korlenski Gay. Ratsureipas Oy omistaa tämän FVB-kantakirjan merkityn tamman, jonka on kasvattanut Veera Leskelä. Alkuun eteenpäin pyrkimys oli hieman hakusessa. Loppua kohti paransi. Tekniikasta me annettiin 8.7, kyky 8.5, luonne yhteistyökyky 8.5, keskiarvo 8.56.